Hyvää aamupäivää kaikille. Mun nimi on Meri Kehelander ja mä työskentelen lakimiehenä tuolla lapsiasiavaltuutetun toimistolla. Pyydän nyt heti alkuun anteeksi, että mun ääni on vähän tämmöinen flunssan takia, mutta toivotetaan, että se tämän lyhyen alustuksen kestää ja eiköhän se niin, näin käy. Mun aiheena on lapsiystävälliset oikeusturvakeinot tässä uudessa tulevassa maakunnassa. Toi Tomin aloitus oli äärimmäisen hyvä muistuttamaan sitä niin, että nämä asiat ei ole irrallisia toisistaan, mitä tässä aamupäivän aikana on jo ehditty käsitellä. Mä erityisesti myöskin korostan sitä. Eli pitäkää mielessä kaikki ne, mitä olette kuulleet tähän mennessä. Siellä on sitä osallisuutta, yhdenvertaisuutta, mutta myöskin sitä hallintoa. Oikeusturvakeinoja, lapsiystävällistä oikeusturvaa ajatellessa, ne on kaikki osa alueet kuuluvat yhteen luovat pohjaa toinen toisilleen. Mä yritän vähän luoda semmoista tietynlaista tavoitetta tai jonkinlaista semmoista visiota siitä, että minkälainen se lapsiystävällinen maakunta on lasten oikeusturvan näkökulmasta. Oikeusturvaa tässä teemassa pitää ajatella sekä ennakollisena että jälkikäteisenä oikeusturvana. Me usein, kun me puhutaan oikeusturvakeinoista, niin kuin tuossa esitteessä on siellä mainittu lapsiystävälliset oikeusturvakeinot, niin se ajatus siirtyy tai johtuu siihen näihin jälkikäteisiin oikeusturvakeinoihin, joilla pyritään jollain lailla korvaamaan tai korjaamaan jo tapahtunutta oikeusloukkausta. Mutta silloin, kun meillä on kyseessä lapsi, niin kuin näissä nyt tässä lapsiystävällisen maakunnan suunnittelussa ja kehittämisessä ja LAPE-työssä on lapsi keskiössä, niin me ei voida pelkästään puhua niistä jälkikäteisistä oikeusturvakeinoista. Ja se johtuu mun näkemyksen mukaan nimenomaan siitä, että lapsen aikakäsitys ja lapsuuden aikakäsitys on aivan eri kuin aikuisella. Ja meidän pitää jatkuvasti mielessä se, että ne tapahtumat, asiat, oikeudenloukkaukset, mitkä tahansa nyt siellä lapsena tapahtuukaan, niillä on hirvittävän pitkäkantoisia vaikutuksia siihen, että minkälaiseksi se lapsi kasvaa, miten se kasvaa ja minkälaiseksi aikuiseksi hän kasvaa. Siinä mielessä meidän pitää miettiä oikeusturvaa, oikeusturvakeinoja laajempana käsitteenä kuin vain ne korjaavat oikeusturvakeinot. Nyt tätä aihetta käsitellessä niin pidetään nyt mielessä, että se lapsi on se pääroolissa oleva ja se on se keskiössä oleva. Eli me ajatellaan nimenomaan nyt näitä asioita lapsen kannalta. Totta kai, koska lapsi on tietyllä lailla haavoittuvassa asemassa ja vaatii aina, lähes aina, aikuisen tukea näiden asioiden eteenpäin viemisessä, niin siellä taustalla on sitten tietysti aikuiset ja ensisijaisesti lapsen huoltajat, vanhemmat. Mutta se ei nyt siihen huoltajan rooliin ja siihen, että miten huoltaja lapsen puolesta edustaa lasta tai tämän tyyppisiä asioita, niin niihin en nyt tässä alustuksessa sen tarkemmin mene. Lapsen ennakollinen oikeusturva käsittelee. Nostin nyt tähän, siihen varmaan voi olla muunlaisiakin asioita, mutta mä nostin nyt tämmöisiä laatikoita tähän näkyviin. Ihan ensimmäiseksi pitää muistuttaa siitä, että meillä täytyy olla lapsen oikeuksia toteuttavaa lainsäädäntöä. Inka toi tuossa omassa puheenvuorossaan aika hyvin esiin sen ongelman, mikä meillä tällä hetkellä on, että silloin kun me puhutaan juridisista oikeuksista ja lapsen oikeusturvasta, niin meillä hyvin vähän tuomioistuimen päätöksissä tällä hetkellä millään lailla vedotaan lapsen oikeuksien sopimukseen tai millään edes mainitaan niitä. Meillä on oikeastaan eduskunnan oikeusasiamiehen ratkaisut sellaisia, joissa pääsääntöisesti lapsen oikeuksien sopimuksen artikloja tuodaan esiin. Sielläkään ei aina, läheskään aina tai oikeastaan aika harvoin perustella niitä ratkaisuja sen lapsen oikeuksien sopimuksen kautta, vaan sen vedotaan näihin kansallisen lainsäädännön pykäliin. Ja sen takia mun oma näkemys, ja varmasti moni pystyy siihen yhtymään,
on se, että meidän kansallinen lainsäädäntö pitää saada riittävän tarkalle tasolle vastaamaan lapsen oikeuksien sopimuksen artikloja. Siellä täytyy olla niin tarkat säännökset ja niin lapsiystävälliset, lapsinäkökulmaa korostavat säännökset, että silloin kun tuomioistuin vetoaa niihin tai perustelee päätöstään niillä kansallisen lainsäädännön pykälillä, niin se yhtä lailla toteuttaa lapsen oikeuksien sopimusta kuin sitä kansallista lainsäädäntöä. Sopimuksessa itse asiassa on artiklakin, joka nimenomaan säädetään siitä, että se sopimus ei millään lailla estä sitä, että meidän kansallinen lainsäädäntö on paremmalla tasolla lapsen oikeuksien näkökulmasta. Eli sopimus on minimitaso ja meillä on kaikki oikeus ja valta tehdä meidän kansallisesta lainsäädännöstä vielä paremmin lapsen oikeuksien, oikeuksia toteuttavaa. No, ennakollinen oikeusturva tähtää siihen, että niitä lapsen oikeuden loukkauksia ei tapahtuisi lainkaan. Ja se on hyvin helppo ajatella, että miten tärkeä asia se on lapselle, että se turvallinen ja hyvinvointia tukeva ja kasvua ja kehitystä tukeva ympäristö on jatkuvasti olemassa, eikä näitä jälkikäteisiä oikeusturvakeinoja sitten edes tarvittaisikaan. Tämän lainsäädännön lisäksi meillä on tärkeää, että meillä on nämä lapsiystävälliset palvelut, menettelyt ja yleensä se toiminta. Mä en nyt kovinkaan tarkasti, jos me viittaan nyt näihin kaikkiin aikaisempiin puheenvuoroihin, niin rupea tätä lapsiystävällisyyttä avaamaan sen enempää, mutta lapsiystävällisyyden semmoiset peruselementit on se niin, että ne on saavutettavia lapselle ja lapsen perheelle, ne ovat ymmärrettäviä, niissä on tilat, jos palvelu tarjotaan jossain tietyssä tilassa, ne tilat on sellaisia, että sinne on helppo tulla, ne on lapsiystävällisiä, lapsi viihtyy siellä, lapsi tuntee olonsa siellä turvalliseksi. Ja mikä tärkeintä näissä lapsiystävällisissä palveluissa, menettelyissä, toiminnassa, mitä se nyt sitten ikinä onkaan, niin siellä on lapselle tärkeät ne ihmiset. Niiden ihmisten, jotka siellä toimii, henkilökunnan, viranomaisen, tulee sopeuttaa sitä omaa toimintaansa lapsen näkökulmaan. Hyvin, hyvin tärkeää on, että niistä tulee lapsiystävällisiä näistä palveluista ja toiminnasta on se niin, että kaikki viranomaiset ja muut lasten kanssa toimivat tietävät, mitä on lapsen oikeudet ja osaavat soveltaa niitä käytäntöön. Ja ottavat ne huomioon siellä käytännön toiminnassaan. Sitten vielä semmoinen asia, palaan nyt vielä tuohon lapsen oikeuksia toteuttavaan lainsäädäntöön sen takia, että kun puhutaan oikeusturvasta, niin se on hyvin tämmöinen juridinen käsite ja juridinen asia. Niin jotta meillä olisi tämmöinen lapsen oikeuksia toteuttava lainsäädäntö, niin se vaikutusarviointi, mikä tässä on monessa puheenvuorossa jo tullut tänään esille, niin se nimenomaan on yksi keino siitä, että me varmistetaan se, että meillä on tämmöinen lapsiystävällinen lainsäädäntökin. Ja se, että se lapsivaikutusten arviointi ei saa keskittyä vain siihen, että me arvioidaan sellaisia lakeja kehitettäessä, jotka on selkeästi nähtävissä, että ne on lapsen oikeuksia koskevaa. Eli jos me ajatellaan jotain varhaiskasvatuslakia, perusopetuslakia tai tämmöisiä, jotka on ilmiselvästi lapsia koskevia, vaan meidän täytyy kaikessa lainsäädännön kehittämisessä ottaa huomioon se, että niillä saattaa olla jonkinlaisia joko suoria tai välillisiä vaikutuksia lapsen oikeuksiin ja lapsen arkeen, lapsen hyvinvointiin. Eli se lapsivaikutusten arviointi on tässä maakunnan kehittämisessäkin ja maakuntaa koskevan lainsäädännön kehittämisessä aivan ensiarvoisen tärkeää. No sitten sinne jälkikäteisen oikeusturvan puolelle. No siellä ihan yhtä lailla niin kuin täällä ennakollisen oikeusturvan puolella on tämä lapsen oikeuksia toteuttava lainsäädäntö. Eli sitten se, että meillä on nämä oikeusturvakeinot, mitä lapset voivat käyttää, niin ne on myöskin lainsäädännöllä riittävän yksiselitteisesti sinne säädetty. Lapsiystävällisten oikeusturvakeinojen semmoinen
perusajatus on sitä niin, että ne on todella, niiden täytyy olla todella lasten saavutettavissa, lapselle ymmärrettäviä ja ne ottavat lapsen mielipiteet huomioon. Hyvin semmoisia samoja asioita perusasioiltaan kuin kaikki muutkin lapsiystävälliset palvelut. Ja edelleenkin korostan sitä, että niissä oikeusturvakeinojen käyttämisessä niin ihmiset on hyvin tärkeitä silloin, kun on kyse lapsista ja lapsiperheistä. Niissä palveluissa ei saa lasta jotenkin vähätellä, vaan ne pitää ottaa lapsi tosissaan siellä. Silloin kun lapsi kokee, että hänen oikeuksiaan on jollain lailla loukattu, niin ne on selvitettävä ja otettava tosissaan. Johti ne nyt sitten varsinaisten virallisten oikeusturvakeinojen käyttöön tai ei, mutta ne on otettava tosissaan. Erityisen tärkeässä roolissa tulee olemaan esimerkiksi potilasasiamiehet ja sosiaaliasiamiehet, joiden toimintaa tässä maakuntamallissa tulee myöskin kehittää siihen suuntaan, että lapsen oikeudet on heillä tiedossa, he osaavat niitä käyttää ja he osaavat neuvoa ja ohjata lapsia. Ja sitten ihan lopuksi, ehkä kaikkein tärkein, minkä mä toivon, että tullaan muistamaan silloin, kun tätä maakuntaa kehitetään, ja mikä on äärimmäisen oleellista sen takia, että lasten oikeusturva ja oikeusturvakeinot tulee tehokkaasti käyttöön, on se, että sillä lapsella itsellään on riittävästi tietoa omista oikeuksistaan ja näistä oikeusturvakeinoistaan. Maakunnassa pitää, niin kuin kaikessa muussakin toiminnassa pitää, mutta nyt kun me ollaan kehittämässä tätä uutta hallintoa, niin sen hallinnon täytyy ottaa huomioon se, että varmistetaan se, että kaikilla lapsilla on iän ja kehitystasonsa mukaisesti tiedot niistä omista oikeuksistaan, ja he osaavat niitä käyttää. Sen lisäksi tietysti, että meillä viranomaisilla ja kaikilla lapsien kanssa toimivilla on riittävät tiedot ja taidot niitä lapsen oikeuksia toteuttaa. Mutta jos lapsi ei itse tiedä omia oikeuksiaan, niin hän ei tiedä, että hänen oikeuksiaan loukataan, eikä hän osaa silloin vaatia niiden oikeuksien korjaamista. Tässä oikeastaan se, mitä mä halusin teille tänään kertoa, ja toivon, että niistä on teille jotain iloa. Kiitoksia. Joo, hyvät ihmiset, nyt olisi pieni tauko, mutta jos tässä olisi jollakin akuutteja kysymyksiä, huomioita, niin voidaan varmaan ottaa sellaisia. Onko jotakin näkökohtia, jota haluatte tuoda esille? Sinikka. Kiitoksia puheenjohtaja Sinikka Salo. Ja tosi mielenkiintoinen oli tämä esitys näistä ja erityisesti tämä loppuosio tästä lasten oikeuksista. Mä itse olen myös oikeushammaslääkäri ja sitä kautta muun muassa lasten kaltoinkohteluun, perheväkivaltaan, niin kun ollut ihan konkreettisesti niissä asioissa mukana ja olen miettinyt kyllä tosi paljon sitä, että millä tavalla juuri tätä lasten ja jopa perheittenkin tietoisuutta siitä, että nämä lasten oikeudet nousisi vielä selkeämmin ja tietenkin ennaltaehkäisevässä mielessä niin kuin esiin, että onko teille tullut siihen hyviä ratkaisuja? Joo, kiitos. Hakola Katja, Keski-Pohjanmaan Lape ja toimintakulttuuri vastaava henkilö. Ainakin meillä on alueellisesti tullut hirveästi toivetta kunnista siitä, että lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelma konkretisoitaisi niin kuin huomattavasti meidän alueella. Et se tuppaa tällä hetkellä olisi sellainen asiakirja, joka sitten on siellä MAPissa ja sitten siihen ei oikein hirveästi palata. Ja jotenkin tavallaan kuitenkin se todella ohjaavana asiakirjana niin alun perin tai aikaisemmin on tehty niin, että siellähän toimijat asettaa itselleen niitä toimenpidetavoitteita. Ja ne ei hirveästi ei katsota niin kuin yhteisesti. Niin jotenkin ainakin meillä nyt on, ei ole vielä hirveästi edetty siinä, mutta ajateltu sitä, että tehdään maakunnalle lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelma sitten ne alueelliset ja kunnalliset.
ja niin, että ne toimenpidetavoitteet tehdään yhteisesti. Ja siellähän pitäisi pohjalla olla sitten niin kuin lasten oikeudet, ne pitäisi peilata sinne. Et jotenkin nyt näistä niin kuin maakunnallisista niin kuin ohjaavista asiakirjoista pitäisi tulla niin kuin konkreettisia yhteistyön ja rajoja ylittävät niin kuin se ohjeistava asiakirja. Että siinä on mun mielestä ehkä yksi semmoinen, mihin niin kuin pitäisi tässä vaiheessa niin kuin panostaa. Kiitos. Joo, hei, mä vastaan tähän ehkä kysymykseen. Mä oon niin pitkään tässä työssä ollut 17 vuotta Unicefissa ja seurannut hyvin pitkään tätä tietoisuutta lapsen oikeuksista. Ja sehän on Suomessa ollut alun perin aika matalalla tasolla. Ja se on sittemmin kyllä noussut tietoisuus lapsen oikeuksista. Ja jopa kun verrataan esimerkiksi Pohjoismaissa, kuinka hyvin lapsen oikeudet on tunnettu, niin tämmöisellä niin kuin ylätasolla me tiedetään, että meillä on lapsen oikeudet. Tosi meillä vieläkin viitataan aika usein lapsen oikeuksien julistukseen, joka on sikäli harmillista, että se ei ole oikeudellisesti sitova eikä velvoittava asiakirja. Mutta mikä se on se Suomen haaste, on oikeastaan se, että tämä on kiinnostavaa tämä pohjoismainen vertailu, että Pohjoismaissa taas sitten, kun mennään ihan syvälle niihin itse oikeuksiin, niin huomaa, että Pohjoismaat on niissä edellä väkivalta nimenomaan, että ymmärretään, että se väkivaltasuojelu on lapsen oikeus. Että meillä on niin tavallaan se katto, se tiedetään, mutta tämä ei ole mennyt syvälle. Ja sen takia tässä nyt sitten haastataan tietysti kaikkia teitä toimijoita mukaan, että ne ihan oikeasti täytäntöön pannaan ja ne menee sinne puhuntaa mukaan. Ja siitä on tullut Suomessa vähän harmittavankin semmoinen joko tai tilanne, että vanhemmatkin ottaa paljon meihin yhteyttä, että mitä te puhutte aina niistä oikeuksista, teekö niillä lapsilla mitään velvollisuuksia. Ja sehän kertoo, että se on siis väärin ymmärretty tämä koko käsite. Mutta että me halutaan nyt tästä koko ajan tällä tavalla tehdä tätä tutummaksi, että ne ihan oikeasti sit näkyy siellä arjessa ja tulee semmoinen syvä ymmärrys niistä. No hyvä. Ja sitten toikos Merikke vielä tähän. Kiitos. Mä ihan lyhyesti tähän vielä jatkaisin, että tämä mitä Inka sanoi on äärimmäisen tärkeä, mutta sitten toinen näkökulma tähän lapsen oikeuksien ja erityisesti lapsen tietoisuuteen ja osaamiseen niistä omista oikeuksistaan, niin on tärkeää, että meillä on siellä ihan varhaiskasvatuksesta asti opetetaan lapsille, että mitkä hänen oikeutensa on. Se tarkoittaa myöskin, että siinä samalla oppii lapsi myöskin ne velvollisuudet. Mutta se pitää osata sopeuttaa sen lapsen iän ja kehitystason mukaan ja nostaa sitä koko ajan sitä tietoisuutta sitä muutkin. Se on ihan samanlaista kasvatusta ja lapsen kehitystä kuin kaikki muukin. Mutta äärimmäisen tärkeä. Se on pikkasen jäänyt kyllä ehkä semmoiseen sivuseikaksi, koska sitä ajatellaan niin, että se on niin juridista ja vaikeaa, että ei sitä. Ja se tulee tietyllä lailla siellä jossain kasvatuksessa. Kyllä, tietenkin jollain tasolla nytkin ja aikaisemminkin tullut, mutta ehkä semmoinen, että nostetaan enemmän sitä tietoisuutta siitä, että ne on kyse niistä oikeuksista. Ja tavallaan nostetaan jollain lailla niiden niin kuin, merkitystä sitten myöskin lapsen mielissä siihen. Ja se lisää mun mielestä sitä nimenomaan, että lapsi tietää, että niitä oikeuksia ei myöskään saa loukata. Ja jos niitä loukataan, niin sillä on seurauksia. Joo, ja jos vielä pidetään mielessä, voi olla raja, että meidän täytyy nyt ottaa tämä meidän paussi, mutta pidetään, jos niin konkretisoidaan vähän tätä ja voitte miettiä tässä tauon aikana, että maakunnallahan kuuluu esimerkiksi lastensuojelu ja sijaishuollon palvelut. Ja se on alue, mihin nämä oikeusturvakeinot, myöskin niin kuin kantelut, valitukset, kokemukset siitä, että ei ole tullut oikein kohdelluksi niin kuin konkreettisesti liittyy. Niin kyllä tavallaan tällä LAPEn niin kuin sisällä ollaan pohdittu, että tässä tarvittaisiin myös sellaista keskitettyä toimintaa niin kuin tietenkin maakunnan tasolla, mutta myöskin valtakunnallisesti siinä, että miten se tieto niille sijaishuollossa oleville lapsille siitä, että minne otan yhteyttä, miten se saadaan lapsille ymmärrettäväksi. Että tässä voi olla niin kuin hyvin konkreettisia asioita, joita täytyisi niin kuin miettiä sekä kansallisesti että maakunnallisesti, miten ne hoidetaan. Sama koskee vammaisten lasten asioita, joista valittamiset ja kanteluthan niin kuin kuntapuolella on niin kuin ei voi sanoa, että yleisiä, mutta että on yksi tämmöinen iso alue, että miten se sitten maakunnassa, miten ne asiat hoituu sillä tavalla, että ne asianosaiset myöskin ymmärtää ja tietää, miten toimia. Pidetään nyt pieni tauko, jos 5 minuuttia.